Okei, oliko sulla oli ne tulokset? Eli ratavirheitä oli Karalla 40. Aika oli Miinusta. 36,97. 36. Ja tulos 10. ja sitten Kirsi ja Impi. Ratavirheitä 15. Aika oli 63. 63. Okei, eli ykkönen. Eihän mun tarvii laskea tähän tätä miinusaikaa. Ei. Lasketaan. Ja tässä sulla oli jo noin kisavien laput tehty, oliko? On. Joo, hyvä. Eli sieltä tulee mölliteka, eikö mediteka.